solistien konsertti. Ja tosiaan pieniä solisteja. Täällä on nuorimmat 5-vuotiaita. 5-vuotiaista ylöspäin sinne 9-vuotiaisiin. Ja sitten tosiaan tämä jousiorkesteri Juvenalia, johtajat Lauri Suonio, Arja Jurt-Seven. Ja minä olen pianosoito-opettaja Susanna Pajukangas. Ja sitten on kitaristi myös tässä konsertissa paikalla, eli Esko Vilkinen, kitaraoppilas myös mukana. Et nauttikaa konsertista, ja nyt tosiaan päästetään orkesteri vielä virittämään, niin saadaan sitten konsertti käyntiin. Tervetuloa! Thank you.
uusiorkisteri Juvenaliaa Lauri Suonion johdolla. Ja nämä kappaleet, mitä tässä kuullaan, niin Eeva Sarmanto-Nelvosen ja Leena Mikkulaisen iloisia eläinkuvia Pekka Jylhän sovittamana. Ja ihan ensimmäisenä kappale Pirteä poro, soittajat Tankan ja Pirteä. Olkaa hyvä. Seuraavaksi kappale nimeltä Villi Varsa ja Emma, ole hyvä. Thank you.
Maria Tankan. Ole hyvä. Jatketaan ohjelmaa tästä ja seuraavaksi jousiorkesteri soittaa meille kaksi kappaletta. Tässä on ensin kappaleen nimi. Miten Lauri tämä lausutaan? Kisverbunkos Zeno. Menikö sinne päin? Sinne päin. Pieni värväystanssi. Ja sitten vielä Romeo ja Julia. Prokofievin Romeo ja Julia. Ja tosiaan jousiorkesteri Juvenalia, johtajana Lauri Suoria. Olkaa hyvä. Thank you.
Arja Jurtseven ja Lauri Suonio. Ja nyt sitten ohjelma jatkuu orkesterimusiikin jälkeen pianosolisteilla, pianisteilla. Thank you.
Onko Austin paikalla? Siellä, hyvä. Seuraavaksi on siis Austin vuorossa ja kappaleet Ekosse ja Short Story. Ole hyvä. Musiikkia ja Marius Nykänen soittaa kappaleen Tarantella ja hän on Esko Virtasen oppilas. Ole hyvä. Thank you.
Thank you.
vielä kaksi esitystä jäljellä ja kuulemme ensin kappaleen Kevätpäivän salaisuudet, jotka meille soittaa Emma. Ole hyvä. Beethovenin pianosonaatti G-duurissa opus 49 numero 2, ensimmäinen osa Allegro Manon Troppo, ja se meille soittaa Chris. Ole hyvä.
haitasta ja oikein. Tämä on yhteislaulu tähän näin, koska Susannalla on tänään syntymäpäivä. Kaikki osaa paljon onnea. Mä en ole pianisti, mutta mä yritän, koska Susa ei voi nyt soittaa. Kiitos kaikille mahtaville esiintyjille ja opettajille ja yleisölle ja sitten myös meidän Sannalle ja Joonakselle ja Tuulille ja kaikille vanhemmille ja isovanhemmille. Nyt oikein hyvää kotimatkaa ja kiitos paljon.